No niin Saku, nyt voit sitten sanoa asiassa. Joo, haluaisin ehkä pahoitella mun 41. ensimmäisessä, eli tätä jaksoa edeltäneessä jaksossa ollutta käytöstä. Se oli epäammattimaista ja aika ala-arvoista jopa, jos näin voidaan sanoa. Että, tosiaan haukottelin, me on kovin pahallinen siitä kaikille. Siule Juuso ja sekä kuuntelijoille. Mm -hmm. Ja joku toinenkin asia voisi Ää... olla. No ei, tuu kyllä mitään mieleen, että oliko. Äijä laski paskat. Mä dätit siinä kesken kaiken. Äijä jätti sen sinne jaksoon. Ei pitänyt olla. <laughs> ja ei siinä nyt niin kuin, ole sille mitään. Sehän on ihan inhimillistä. Näin, näitä sattuu. No se kai se voi jätellä taputella, mutta mekin haluan nyt niin kuin omasta puolestani pahoitella että tää on tämmöistä sikailua. Vaikka tää on niin kuin täysin äijän niin paha. Mutta eteenpäin. Oikein paljon tervetuloa, rakas kuulija, leffatutka analyyttiset amatoirit podcastin seuraan. Vuorossa on kolmannen kaudenne 16 jakso, joka on leffatutkan 42. jakso. Kyllä niitä on vaan tullut hirveän paljon. Terve sinulle, Saku, nyt. Ihan vielä näin, otetaan tälleen, niin kuin nyt voi aloittaa puhtaalta pöydältä. Nyt mennet on menneitä, sikailut on sikailtu, niin terve, Saku. Terve Juuso, tällainen virallinen esittely tuli vielä tässä, terve vaan kaikille kuuntelijoille, joka jakso tämä nyt haipat oikeastaan sen jälkeen kun tuli kauden puoliväli, eli kymmenes jakso kun ohitettiin, niin sanottu, että kohta tämä loppuu, ihan kuin me ootetaan sitä joka kerta, ei ole muuten montaa jaksoa enää, mutta totta se on. Se sävy on muuttunut siitä, että tämmöisestä, että... Niin, ei ole kyllä enää kovin monta jaksoa. Se on muuttunut tähän, ei ole enää kovin monta jaksoa. <laughs> ja täpinössä pärisee vaan penkillä. Yes. Muta, tämä mutta tämä jakso, oikeasti, tulee... oikeasti, me vaan niin rehellisesti me vaan niinku haipataan tätä silleen. Me yllätytään sitä joka kerta itsekin. Että. Tämäkin jakso kun tulee pihalle, niin me ollaan jo edetty marraskuun loppuun ja joulukuussa hupi loppuu vielä. Vielä voitte laittaa meille suosituksia. Tämäkin elokuva, mitä tänään käsitellään, mikä meidän jaksoaihe on, eli Suspiria, on jälleen kerran yksi suositus. Ja tämä suositus me ollaan saatu henkilöltä, joka käyttää nimimerkkiä Onto Sipuli. Hello Onion, näin Engl englannin kielellä lontoksi väännettynä. Kyllä. Mutta oikein paljon kiitoksia Onto Sipulille, että suosittelit meille tätä äh, kauhu kauhujännäriä. Äh, ja nyt meillä on me ollaan hyvin onnekkaita, meillä on toinen jakso nyt tulossa peräviime viime jaksossa Ville, joka suositteli meille Blade Runneri, oli jaksossa mukana omalla äänellään, niin nyt meillä on sitten Ontto Sipuli Völjyssä, ja hän kertoo, miksi suositteli, ja on sitten taas arvosteluissa, ja totta kai tulee myös Elämäni elokuvina osio. Eli ihan huippujakso taas tulossa. Ontto Sipuli lähetti meille sähköpostia, osoitteeseen se lehvatutkan gmail.com, sinne voi meille laittaa joko semmoista mukavaa viestiä tai vihapostia ja minkälaisia tunteita tämä meidän podcasti herättää. Eli laittakaa meille sinne viestiä. On tosi puoli lähestyväitä sitä kautta. ja äh, Kerrotaanko heti tässä alussa tämmöiset saatessanaat, millä, millä nämä tuota, on tosi puoli, niin setit saatiin. On tosi puoli tässä mun räpeilykset. Jos on kauheita kuraa, niin itsepäähän pyysittiin. Tämä <tä on niin täysin samastuttava meihin, mutta tähän ei, tätä ei kukaan edes pyytänyt. Niin, siis kyllä tätä ei pyytänyt yhtään kukaan, vaan itse niin kuin päättiin tämmöistä kuraa tehdä. Mutta en ole kuullut, on tosi äänityksiä, mutta en usko, että ne on mitään kuraa. Ne on varmasti valla hyviä ja kiitos vielä kerran, kun annoit meille suosituksen. Kiitos. Nyt otetaan itse on tosi ääneen sitten trailerin kautta Suspiriaan. Moikka Juuso ja Saku. No mä suostelin teille niin on Suspiriaa vuodelta 2018. Ja syy ihan se, että tässä elokuvassa riittää ihan pureskeltavaa ja on jakanut voimakkaasti mielipiteitä. Ja mua nyt erityisesti kiinnosti, että mitä te ajattelette tästä kyseisestä teoksesta. Ja itse pidin tästä siis, että musta oli oikein kaunis, saman aikaan brutaali ja hämmentävä pätkä. Ja mä näin tänne kerran vuoden 2018 Sinemaressa. Kyseessä siis on tämä kauhuelokuva tapahtuma Joensuussa. Ja no tunnetusti on tämä oma tunnelmansa, mikä osittain ehkä selittää, miksi tämä elokuva tää on noin iski kovaa, myös elokuvateatteri elämys. Ja lisäksi tämä Tom Jorkken musiikki loi minusta tämmöistä ahdistavaa ja paha entisen rauhallista tunnelmaa tähän elokuvaan, mistä tykkäsin. Ja Tavallaan oli myös mielenkiintoista, että kuinka tämmöinen tanssi voi toimia karvivan väkivallan väliinä. Ja no tämä elokuvan loppuratkaisua, no sitä ei arvonut ennalta, että mikä mun mielestä ehkä oli syy, miksi mä myös tykkäsin tästä. Että mä kuvittelin, että tämä on tämmöinen perinteinen Final Girl-pläjäys, mutta tietysti haluttiin rikkoa tätä, tietysti tätä kaavaa. Että tavallaan ehkä korostettiin tällä myös tätä elokuvan sanomaa voimaannuttavasta naiseudesta. Ja nyt ihan innolla odotan, että mitä mieltä te olette tästä elokuvasta. Et ihan toistan vielä, että jakanut kyllä mielipiteitä. Ja taisi vähän flopatakin lippuluukuilla. Mother Tenebrarum, Mother And mother Darkness, noita sanalla viitataan ihmiseen jolla uskotaan olevan yliluonnollisia voimia ja kykyjä noidat nähdään usein naispuolisina hahmoina joita demonit viettelevät tekemään pahojaan Legendojen mukaan muun muassa kannibalismi, loihtiminen ja murhaaminen kuuluvat näihin paheisiin. 1400-1600-luvuilla Euroopassa nähtiin suuria noita vainoja, joissa tuhannet ihmiset saivat surmansa, muun muassa polttamalla. Malleus Maleficarum eli Noita Vasara on vuonna 1486 julkaistu kirja, jossa opetettiin noidan tunnistamista ja kuulustelua. Suomessa on kaiken kaikkiaan pidetty 453 noita oikeudenkäyntiä, joista puolet ovat päättyneet vapauttamiseen. Suomen tuomituista noidista noin 70 prosenttia oli miehiä. Yksi tunnettu tapa tunnistaa noita on esimerkiksi se, että ihminen sidotaan ja heitetään veteen. Jos hän kelluu, hän on noita. Jos hän uppoaa ja hukkuu, hän on syytön. Tähän testiin joutui muun muassa 1600-luvulla Suomen kuuluisin noita, Valpuri Kyni, hänet kiskaistiin sidottuna Aurajokeen, mutta hän jollain ilvellä selvisi testistä. seuraaksena kidutusta, kuten piiskaamista ja silpomista. Silpominen. Hmm. Joo, korvat leikattiin vissiin ainakin tarun mukaan. Aika nättiä. Aika nättiä. Se silpominen liittyy myös tähän elokuvaan. Ja nyt kun muistetaan, niin juoni paljastuksia tulossa suspiria jaksossa myös, niin kuin meidän kaikissa jaksoissa. Ö, mutta milloin saa sinulle kyssäri Noidista? Otetaan tämmöinen pikku noita. Mikä mun noita nimi olisi, jos olisin noita? Pikkurisu. Pikkurisu? Mihin viittaa tällä? Mikä homma? Se <laughs> <Siin luuta> on luuta. <laughs> ah, niin, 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 niin. Oh, joo. Oh, joo. joo, Mutta, ei, ei en koskaan mm. olisi kysynyt sitä, vaan tota, tiedätkö semmoista noitien luudat on peräisin? Tää luuta homma, tai mihin ne niin liittyy? Koska mieluin jotain, mikä yllätti ja löi minua niin se, se liittyy siihen, kun ne esittää mukavia, herttaisia, vanhoja rouvia semmoisessa öö, mökissä, mutta se mökki on niinku semmoisessa synkessä metässä, sillä mitään muuta lähellä. Se on, ulkoa, se on tosi karun näköinen, ja sitten siellä on joku korppi sinne pihalla. Mutta sitten niillä on se luuta, ja sitten se muuttuu, että ne lentää sille ne No ei ihan, suora, tämä on, on laidas. No, no tosi lähellä. Keskiajalla ajalla noidat käyttivät noituusmenoissaan hallusinogeenisistä kasveista tehtyjä voiteita, joita he sivelivät keppiin ja nauttivat sisäisesti emättimen kautta, sillä se paransi aineen imeytymistä. Hallusinogeenit aiheuttivat myös lentämisen tunteen. Eli ne on niin kuin cg niin hieronnut kepakoita tuonne alakertaan, sinne on niin kuin pomppinut sen, ja sitten on ollut niin kuin hyvä fiilinkin, ainakin tämän lähteen mukaan. Ja tätä se... löytyy luki muuallakin, ja oli, tuli vähän semmoinen outo olo taas y <laughs> Samalla tavalla kuin Blade Runnerin rakastelukohta, tuli outo. On ollut. hyvin outo olo. joo, <laughs> joo. Tota, joo, siis en ole ihan hirveästi niin kuin ollut hallis, opa hankala sana, hallusinogeneen kanssa niin kuin tekemisissä, mutta mitä niin televisio- ja elokuvat on mulle opettanut, mä oon ymmärtänyt että niitä kannattaa tunkea niin kaiken näköisiä reikiä, että niin kuin paremmin. <losti> kun että niitä vaan nenän kautta, niin kuin, silleen, tai muuten, niin kuin, miten niitä nyt käytetään. Tästä niin. Tämä, niin kuin, huomaa, niin en tiedä. Nämä noidat on se, no, jollain tavalla se niin kuin Mutta miksiköhän Juuso nosti tässä alkuspiikissä noidat esille? Hmm. En En tiedä pääsiä, ne on tullut. <losti> ah, ah, ah. <losti> Ei olla varmaan siis tässä tota, vielä kertaakaan sanottu, itse, äh, on tosi puoli tuossa alkuspiikissä, niin kertoi, että tämä on Luka Guadagnino ohjaama, mutta tosiaan äh, tämä on tämä remake, mistä tosiaan nyt tehdään tämä jakso, tämä on vuoden 2018 versio. Myös tämä sanottu, niin sanotaan se nyt niinku minun ja Juusakin puolesta vielä. Eli 2018 vuoden Suspirista tehdään jaksoa. 2 tuntia 27 minuuttia. Pitkä elokuva, eli pitkä elokuva. Äh, kauhu, Todella. kauhu, trilleri, draama, aika ja brutaali kokemus kaiken kaikkiaan. Niin sanottu ohjaaja Luka Guadagnino, joka saattaa olla tuttu Call Me by Namein tai A Bigger Splash elokuvien ohjaajana. Ja tänne on käsikirjoittanut David Gaiganich, K-A-J-G-A-N-I-C-H, todella hankala nimi. Ja perustuen Dario Argenton ja Daria Nicolodin käsikirjoittavaan elokuvaan Suspiria, joka on tosiaan vuonna 1977. Öö, Dario Argento, miksi on Juuso tuttu nimi tästä lähijaksoista? No ilmeisesti se jollain tavalla liittyy öö, lähihistoriassa ilmestyneen jaksoon nimeltään Huuliharppukosteja. Joo, kyllä, kyllä näin on. Hän oli siis yksi tämän tuota, tarinan kirjoittajista, mihin Huuliharppukosteja sitten perustui. Niin, Aika. Eka huti. Eka huti tuli sieltä. Aika hauska tuota, aasisilta näiden, meidän italialaisten ohjaajien ja italialaisten herrojen välille. No oli. Mietit, taas puhutaan, niin kuin ajatellaan, että jenkkideffa, mutta italialainen ohje jälleen kerran, niin kuin oli huuliharppukosteessakin. Hmm. Ei paljon Mä Pääosissa Dakota Johnson, Tilda Mia Goth, Angela Winkler, Elena Fokina – Margaret Zeta Bella ja Chloe Grace Moretz. Äh, uh, niinku, en ole hirveän monta elokuvaa nähnyt Dakota Johnsonilta, enkä ole nähnyt Fifty Shades of Grey uh, tästä trilogiasta, koska se on enää sitten kuin ehkä yhden osan. Mutta mä oon vähän samaa mieltä, niinku vaikka niinku Robert Pattinsonista, että Dakota Johnson niinku, on niin näytteli. Ja sitten mietitään vaan, että no niin, itsekin nostin tässä sitä Fifty Shades of Grey, eli on osa ongelmaa, nostin sen tässä esille mutta siis hyvä näytteli. Kyllä tämä elokuva, en ole itsekään hänen elokuvia silleen nähnyt, kattonut. Tämä oli ensimmäinen, jossa oikeasti tiedosti, että hän on, hän on isossa roolissa. Se oli kyllä siis äärimmäisen vaikuttava. Jos jollain on viaplay tunnus kannattaa silti katsoa sellainen elokuva häneltä kuin Peanut Butter Falcon. Yes. Taisi... Nämä jatkuu vielä, vittu. Ah, sorry. On niin pitkään mennyt tässä. Katsottavissa tämä elokuva Amazon Primeissa sekä Yle Areenassa tuonne joulukuun puoleen väliin asti. Eli 15.12.2021 saakka löytyy tämä sieltä. Ja Ilmaiseksi il täysin, täysin, ilmaiseksi, jos Amazon Prime ei ole maksanut, niin ilmaiseksi Areenasta. Harvinaista jopa, että taas löytyy niin paristakin suoratoista palvelusta meidän elokuva. Ei tarvi vuokrata. Mm. Luojan kiitos. <laughs> Kans, Kans, lompakka lompakko, on taas litteen, kun kategoriana, anna, kun paperi. Kategoriana on suositus, ja sanotaan jälleen kerran kiitokset pulille Tässä jaksossa tulee pulin elämäni elokuvien vastaukset. Oi et. oli tosiaan 20 miljoonaa tällä elokuvalla, ja lipputulot Box Office Mojo on mukaan vain 7,94 miljoonaa dollaria, niin. Ei, ei ollut kovin onnistunut elokuva, ainakin lippuluukulla mitattuna. Yhdysvaltalainen nuori tanssija Susi Bannon pääsee opiskelemaan arvostettuun tanssikouluun Länsi-Berliiniin vuonna 1977 aloittaessaan koulusta katoaa mystisesti hätääntynyt opiskelija ja huhut muun muassa salaisesta noita yhteisöstä leviää. Hahmoina löytyy Susi Bannon, häntä näyttelee edellä Dakota Johnson, hän on nuori tanssia opiskelija, -ammattil tuleva ammatti, tuleva ammattitanssija, mikäli ei. Sitten on Sarah, häntä Mia Goth, hän on Susin opiskelukaveri. Sitten on Patricia, häntä näyttelee Chloe Grace Moretz, hän on tämän saman tanssiopiston opiskelija. Sitten löytyy Rova Blank, hän näyttelee Tilda Swinton, hän on tämän tanssiopiston arvostettu opettaja ja jonkin sorti omistajakin. Sitten löytyy Joseph Klemperer, hän on vanha Berliinissä asuva terapeutti. Ja sitten Anke Meyer, hän näyttelee Jessica Harper, hän on tämän Josefin entinen vaimo. Ja miljö tässä on sodan jälkeinen jakaantunut Saksa ja Berliini ja siellä tanssiopistoja Ja hyvin harmaata, harmaita sävyjä, vähän, vähän, räikeyttä, mikä eroaa alkuperäisestä teoksesta, mikä taas tunnettiin hyvin laajasta väripaletista ja väri niin värikontrastista. Mutta tässä elokuvassa on menty vähän toista mm, tietä pitkin. Vuoden 1977 Berliinissä, niin kuin sanoit, aika hauskaa alkuperäisellä elokuva on ilmestynyt vuonna 1977. Tässä on ollut kai ensimmäinen viittaus tähän alkuperäiseen elokuvaan. Ja, äh, alkuperäisen ohjaaja Dario Argento ei ollut ilmeisesti niinku tykännyt, tykännyt, tästä elokuvasta. se, ei, se ei ollut saanut alkuperäisen elokuvan tunnelmaa. Ja jostain luin hänen, hänen tämmöisen <laughs> statementin, että hän oli sanonut, että ei ole, ei ole mitään järkeä tehdä samanlaista elokuvaa, koska sitten olisi vaan sit olisi kaksi samanlaista elokuvaa, ja ei ole myöskään mitään järkeä tehdä täysin erilaista elokuvaa ja antaa sille sama nimi. Niin sille no hän ei ilmeisesti ole sitten tämmöisen remakeen suuri ystävä, mutta tosiaan sama nimi Suspiria on näillä kahdella elokuvalla. Ja tällä on vaan noin tunti enemmän pituutta mitä alkuperäistä teoksella. Eli ihan pikkasen yli. Iii, mitä? Ihan pikkasen meni vaan yli. Ai ihan pikkasen? Ihan pikkasen. No niin, hyvä. Mutta koska elokuva on kestoa, niin pitäisikö meidän hypätä tähän juonenkin pukiin? Joo, ja nyt paukutellaan sitten ihan huolella eteenpäin. Vuonna 1970... Sä äijän lempipuuha viikonloppuisinkin. Vittu siihen otkille. Tämän takia tämä ei Näet sen meidän lähin niinku ihan <tosikki> niinku taas, taas niinku ykköseltä suoraan kutosvaihteelle ilman mäki ja, sit ja sitten äijä niinku sit... taas keskeytyy, että turhan päivä länkytykselle, nyt tämä jatkuu, niin on niinku äkänen nyt sinulle. Anteeks, mutta tämä on joku vaihtoehto, että me haukottelen tällä sikaamaista, ja sitten me millä pysyy hereillä. Näin nautinnollista kuulija tämä ohjelma tekeminen on. <laughs> oh. No niin, Vuonna 1977 Susi Bannon jättää ö, menoniitti perheensä Ohioon Yhdysvaltoihin ja saapuu Berliiniin Saksaan. Ja Susi haaveilee ammattitanssia urasta, joten hän menee tämmöiseen arvostetuun Markosin tanssistudioon koeesiintymään. Ja ö, aika siinä heti alussa, tai itse asiassa heti elokuvan alussa meille näytetään, että, että tämän hänen niin kuin, saapumisen aikoihin niin yksi toinen ö, tanssia ja opiskelija täältä ö, tanssistudiosta nimeltä Patricia Hingle katosi äkillisesti nähdä, että hän, hän tota, oli kertonut terapeutille, eli tohtori Joseph Klempererille, että, että tämän koulun nämä kaikki opettajat tai emännät tai mitä onkaan, niin on noitia ja että siellä tehdään hämärä hommia, ja että siellä palvotaan kolmea tämmöistä esiäitiä, esinoitaa, tämmöistä noita kolmikkoa, joka joskus aikojen alussa on valtanut maan päällä, ja Heidät tunnetaan tässä tarussa nimellä äiti Tenebrarum, äiti Lagrymarum ja äiti Suspiriorum. Ja sitten tämä Josef ajattelee tätä Patricia kanavoita ahdistusta ja ynnä muuta mielenterveysongelmia tähän noita Mutta sitten kuitenkin hyvin nopeasti niin tämä Patricia häviää kuin, pieru tuul, kuin sakuun pieru edittipöydälle. <coughs> ja... <köhön> <hä> niin paitsi, ne ei häviä, ne vaan jää, niin olipa sitten ristiriitasta. Niin, tota, sitten siinä tapahtui tämmöinen ihan kuin kohdalleen, koska koulu on ihan täynnä, mutta koska Patricia katosi, niin sitten tämä Suusi sai hänen, hänen niin paikkansa ja sen asuntohuoneen, as me sen makuuhuoneen sieltä sitten itselleen. Ja... Tällä siis studiolla oli semmoinen asuntola sinne niin yhteydessä ja hän sai sieltä hänen huoneensa. Joo. <häly> ja no siinä aika nopeasti sitten tämä tämmöinen hieman ujoonpuoleinen Suusi sitten lähtee tähän tanssikoulun mukaan, ja siellä sitten pide... hän, hän käy niin kuin koe esiintymässä siellä, ja jo siinä pikkuhiljaa herättää tämän ö, hieman mystisen Rouva Blankin, eli tämän Tilda Swintonin esittämän hahmon niin kuin mielenkiinnon, ja sitten siellä on yhdet harjoitukset, ja siellä yksi tämä tämän kadonneen Patrician ystävä Olga, niin kuin hänellä vähän napsahtaa, se tanssi ei oikein sujuu, se menee vähän niin perseilleen, ja hän sitten niin alkaa sinne syyttää tätä Blankkia ja näitä muita koulun niin kuin henkilökunta siitä katoamisesta ja niin kuin noituuden harjoittamisesta. Ja niin kuin ihan menee hysteeriseksi ja sitten se Blank vähän niin kuin lyö sen tunnin sitten kesken ja sanoo, että, että viekää, viekää olka tota omaan huoneeseensa. Mutta sitten siinä meille myös niin kuin näytetään, että että. että jotain hämärää on, on meneillä ja ei, ei ihan mitään niin pienellä, pienellä Joo, Susi ottaa aika nopeasti niin homma haltuu, Hän äh, ehkä ehkä alun epävarmuuden jälkeen niin dominoi tosiaan tätä koeesiintymistä ja pääsee sitten selkeästi tämän, niinku äh, mysteerisen Rouva Blankin huomion keskipisteelle. Täällä myös niin järjestetään tämmöinen äänestys opettajien kesken, niin kuin, tämä äänestys selkeästi niin Blankin ja semmoisen toisen mysteerisen hahmon kuin Äiti Markkoksen, oliko se sen nimi, Äiti Markkoksen välillä. Ja Äiti Markkos lopulta niin kuin, voittaa tämän äänestyksen ja hän kai saa pitää paikkansa studion johtajana. Tai jotenkin joku tällainen keissi siinä myös on. Sitten tulee tämä meidän tanssikohtaus, mistä Juuso puhukin ja ää, Olga, kun jättää tämän ää, homman vähän niin keske ja hänet viedään huoneeseensa, niin lopulta, että kukas, niin kukas on se päätanssi. Nyt on Patricia ensin tippunut kuvioista ja nyt on Olkakin tippunut kuvioista, niin kuka ottaa tätä hommaa Tämä on haastava rooli, tässä, pää, pää, mm, rooli siis tässä. Se on niin päätanssijan rooli niin kyllä siinä isossa Folk-nimisessä tanssiesityksessä. Joo, niin tämä Folk Volk, Volk, äh, esityksen päärooli on haastava ja Susi nousee sieltä esille. Äh, Susi alkaa niin kuin sitten näyttämään taitoa tälle Madame Blancille ja näille muille tanssijoille. Ja samaan aikaan niin Olga on ajautunut tämmöiseen ihme Hän on yrittänyt paita tätä tanssistudiosta niin kuin kaikki, kaikki keinoja, kaikki voimia, mutta ei pääse. Hän joutuu tämmöiseen ihme peilihuoneeseen ja äh, sitten kuotaan näitä kahta eri paikkaa samaan aikaan. Aika hieno kohtaus, Susi kun tanssii täällä Madame Blankin ja muiden edessä, niin samaan aikaan Olkan Olgan keho vääntyy niin kuin ihan mielenvikaisiin asentoihin, ihan niin ääriasentoihin, käsi on ihan mutkalla ja hänellä näyttää, että joku, joku kylkiluu tulisi vatsasta ulos ja jalat menee ihan miten sattuu ja Zuzi jatkaa vaan tällä toisella tanssimistaan upeasti. Mm, siinä nähdään, kun Suusi niin tai ilmoittautuu, että hän voi taas, sitten rooli, että hän on nähnyt se monta kertaa ja hän tietää, miten se menee. Ja sitten kun tämä Rova Blanc antaa siihen se mahdollisuuden, niin sitten kun sinne on, on vähän jotain jännitystä alkuen, niin sitten hän niin kuin, koskettaa tätä meidän Suusiita niin käsiin ja jalkoihin, että siihen jää vähän sellaiset valojäljet sille, että se on joku semmoinen ihmeellinen kosketus. Ja sitten tapahtuu tämä, että sitten Suusi alkaa, niin kuin, se on hyvin semmoinen fyysinen se tanssisuoritus, niin sit siellä toisessa huoneessa, mihin Olka puoliksi houkuteltiin ja mihin hän jäi niin taan, niin sitten hän lähtee jokaisen tanssiliikkeen myötä vähän niin, kuin, vähän niin kuin saa iskun aina. Aina kun Susi tekee terävän liikkeen kyynär päälle, niin sitten Olka menee vaan ihan niin kuin mukkilis, makkilis siellä ja siis menee ihan niin kuin solomuun lopulta, että siellä jalat ja kädet pyörii ja leuka menee ihan paskaksi ja just kylki turpoaa ja kuseet tulee jo Pissa valuu niin kuin hän rehellisesti niin kuin Suuhun ja lahkeesta ja niin kuin ihan, siis se on ihan kaamen näköinen, mutta tosi hieno kohtaus ja siinä ei ole käytetty minun mielestä niin kuin eh, cgi paljon yhtä, että siinä oli siis, olisiko siinä ollut Siis minä en ole ihan varma, että oliko tämä Olkan näyttelijä ammattilaistanssi, että oli hänen ensimmäinen siis näyttelyrooli, mikä oli niin todella hieno suoritus, jos se näin oli, jos me ei ymmärsi oikein. Mutta et siinä kohtauksessa niin myös niin siinä ei ollut cgi vaan siinä oli niin käytetty ihan vaan siis ihmisen taipuvuutta hyväksi, että oli saatu näyttää siltä, että se menee ihan niinku perseelle se koko ihminen. Joo, ja aika nopeasti tässä elokuva alussa. Niin kuin ensin ymmärrät tanssista niin hölkäisen pöläystä. Ainoat tanssit on tanssinut vanhojen tanssissa muinoina ja sitten joskus tuolla Joensuussa B-popin tanssilattialla näyttänyt liikkeitä, mutta ne ei ole kovin, kummosia ollut. Mutta tästä tuli niinku että wow, että et, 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 et nämä tanssi oikeasti nämä niinku ihmiset. Ja, siis, kyllä ja hienosti siis luin kans, että Dakota Johnson oli kaksi vuotta niinku treenannut, treenannut tanssimista, että se näyttäisi niinku tässä elokuvassa. Ja tosiaan jos tämä Olgan, Olgan näyttelijä Elena Fokina taisi olla ammattitanssija, niin se, kyllä, se toimi siitä iso, iso plussa kyllä. Mutta joo, siellä sitten Olga tosiaan on runneltuna sillä peilihuoneessa ja lopulta rojahtaa siellä lattialle. Mutta niin rojahtaa lattialle myös Suusi. Hän menettää, hän niin passaa pihalle tässä, menettää tajuntansa. Ja Madame Blank ja muut keräytyvät siihen ympärilleen. Ja Madame Blanc niin kertoo, että mitä kävi. Suusi on silleen, että eihän näillä ikinä käynyt, mutta että eihän ole myöskään näin fyysisesti joutunut ikinä tanssimaan. Sitten täällä peilihuoneessa taas niin kouluhenkilökunta löytää tämän Olgan, joka on ihan paskana, aivan nipussa sinne lattialla. Kusessa. ja onko kuollut? Ei, aika liikkumaton ainakin niin kuin on. Ja, Vähän sille öniissä. Mutta... Joo, ja sitten niin kuin, jos tässä ensin tämä Olgan, Olgan tota, murskaantuminen oli aika ruttaali, niin sitten myös tämä seuraava teko joka on aika ruttaali, kun nämä henkilökunta puoliksi yllättäen niin kuin, lihakoukuilla niin runtelee Olkan ja raahaa hänet helvettiin sitä Joo, se, oli, se näytti oikeasti aika pahalta. Niin tuli, vähän, tuli vähän, se näytti. Tuli semmoinen että hyi helvetti. Se näytti, ja sitten se oikeastaan niinku musta laittaa tässä niin taas uuden vaihteen silmään tässä DFS. Joo, kyllä. Se, se oli hieno kontrasti, koska ollaan nähty kaunista tanssia ja semmoista niinku aika seesteistä tunnelmaa ja sitten yhtäkkiä homma menee tähän, niin se oli hieno, hieno semmoinen siirtymä elokuva oikeaan fiilikseen, mutta sitten tämän Suusin tanssisuorituksen myötä, niin hän nousee nopeasti tämän Blankin suosioon ja saa tämän roolin tässä folkissa, tässä tanssiesityksessä. Ja sitten samalla, kun tässä alussa tuli mainittua tämä psykologi Klemperer, Joosef, jonka luona tämä Patrice kävi, joka sitten katosi, niin hän, hän niin lähtee vähän tutkimaan tätä hommaa pidemmälle, että että hänellä on niin kuin tämän Patrician päiväkirja hallussa, mistä hän lukee niin kuin enemmän näistä hänen väitteistä ja alkaa niin kuin oikeasti epäillä, että, että ei Patrissa vaan noin vaan voi hävitä, että ei se vaan lähde jonnekin. Ja sitten hän niin pyytää tämän Susin uuden koulukaverin ja ystävän niin Saran apua, että ne tarkasti yhdessä niitä päiväkirjoja. Ja, ö, sitten niissä päiväkirjoissa niin tämä Patrissa väittää, että sillä koulussa on semmoisia salaisia huoneita ja käytäviä, mitä pitkin nämä noidat siellä viilettää ja vastaava ja tämä Sara on sille, että tälle Joosefille, että se puhut ihan paskaa, että sieltä ihan sekaisin ja että jätä, jätä, jätä rauhaa, että Patrissa on vaan hävinnyt ja mutta sitten Sara löytää, löytää tota tämmöisen piilokäytävän just sieltä lasi, lasihuoneesta, jossa Olga sai surmansa, niin hän siellä koputtelee seiniä sitten löytää ontokulsen seinä ja siitä sitten menee ineen ja sieltä päätyy semmoisen paikan kuin Mutterhaus, mikä on tämmöinen pyhäkkö, hyvin vanhan näköinen keskiaikainen pyhäkkö sillä jossa alla, missä nämä, siis, eli nyt selviää, ne on noitia ne kaikki, kaikki tota, henkilökunta, Blank kaikki on noitia, ne pitää siellä jotta ihme rituaaleja ja hän niin menee sinne alas ja löytää sieltä kaikkia ihmeen rituaalivermeitä, kuten näitä lihakoukkuja, millä Olga runneltiin ikävän näköisesti, niin hän ottaa yhden semmoisen völjyn ja vie sen sitten, klempereri, kle, vittu, sitten ne Klempererille heidän vieläkin tutkessaan tätä Patrician katoamista, ja sitten saapuu tämän suuren folk-esityksen avausilta, mitä varten Se on harjoiteltu ihan bergeleesti ja tässä niin kuin elokuvan myötä, ja ö, tota, siihen suusi on valmistautunut isosti, ja on esiintymisasut ja kaikki, on oikein sinne virallisen oloinen tilaisuus, ja sinne sitten muun tota, muassa mm. Joosef menee katsomaan tätä esitystä ja näin, ja siinä sitten ennen tätä esitystä tämä Sara palaa sinne noita luolaan, kun hän nyt tietää, mistä sinne pääsee, ja hän menee niin kuin, viemään, eikö se niin ollut, että hän veisi sen takaisin sen koukun, mutta sitä ei vienytkään. Joo, hän siinä tanssi niin palaa sinne viedäkseen koon kuin vai ei, mutta tekee sitten vähän kummallisia löytöjä. Sillä mutterhaalissa on tuota, aika oudon näköisiä tämmöisiä karvattomia olioita, mutta jotka Sara sitten kuitenkin, Kyllä, vittu, Sara sitten kuitenkin tunnistaa muun mm. muassa Patriciaksi. Ja onko sillä tämä Olkakin, Olkakin sitten yksi hahmoista, ja yhdellä ei ole jalkoja tai ei, ei ole, ryömiä lattialla. Ja... Ei ole jalkoja enää, noidat on tehneet aika ikävää jälkeä. Siis 70-luvun -70 itä saksa ja Berliin noidat, aika, niin kuin, aika nihkeä porukka. Aika aika aika, aika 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 Joo, aika ei saa kyllä mökki lopulle kuttua he. Mutta niin Toi. sieltä löytyi, sieltä löytyi Patrissa, mikä oli ihan kamalan näköinen, alasti ihan harmaa, kuolleen näköinen, siis Chloe Grace Moretsin näyttelmähahmo ja se oli aika raffi. Joo, Sara sitten ryntäältä mutterhausta ulos ja tässä sitten, tämä oli niinku, jos se lihakoukku oli niinku pahaa meikäläiselle, niin tämä oli niinku sitten niinku, Aika, aika, tosi paha kanssa. Hän ryntää niinku pois mutterhaasta kävelee käytävällä, ja yhtäkkiä hänen jalkansa niinku tipahtaa jotenkin lattia läpi, että hänen sääriluu niinku puskee ulos. Ja se näytti, se näytti oh. ihan kamal. Se oli tehty tosi, niin jos et voi sanoa, hyvän näköiseksi. <coughs> silleen, niinku, se näytti aidolta, se näytti jotenkin mutta tuntui niinku pahalta. Tämä oli varmaan mulle se kaikkein niinku, jopa pahin tässä. Joo, se oli, siis, se, siis tässä oli niin kuin, että ne noidat tiedosti sen, että se oli siellä, mm. että se oli löytänyt ne jutut, niin sitten kun se lähti karkuun, sitten se just sille, että sinne lattiassa oli, että ihme reikiä, minkä ne sitten sille, just se jala alta aukasi, että se palahti sinne sille hyi vittu, ja joo. sitten kun se pasahti, se huuto, <svai -tä> se huuto oli niin jotenkin karviva ja sitten se niin kuin vaan önkyröi lattialla, ja sitten tuli sieltä niitä, niitä tota, henkilökuntaa, näitä muita noitia, siihen, ja sitten niin kun, öö, mm. pisti sen luun vähän niin sinne takaisin inee, ja semmoisella pikku simsalla bimillä laittoi sen niin kuntoon sen jalan, ja sitten niin kun, noitu tämän saran silleen, että koska siellä oli se esitys niin kun, alkanut jo, tämä folk, missä olisi tärkeää, että siinä olisi kaikki mm. niin kun, ne esiintyjät mukana, niin sitten saran niin kun, noiduttiin, ja hän sitten tota, öö, hän ilmestyi sitten yhä äkkiä, hänet viian takaisin sinne keskeiseen esitykseen, ja hän lähtee sitten siihen niin kuin, tanssiin, semmoisen ihan hy- väri muuttuu. Että se niin kuin, minä siitäkin, että siinä oli mielenkiintoista, että, se, että oliko se se, että tämä Rova Blank otti hänet hallintaan, että heillä tuli samanveriset silmät siinä sitten, tiedätkö? Ja että se oli hänen niin kuin, loitsussa, ja sitten se niin kuin, Sara siinä tanssi, ei mitään, homma näytti menevän ihan hyvin, hän näytti kyllä jotenkin kuumottavalta siinä, ja siinä Suusikin selvästi vähän ihmetteli, että okei, Sara on ollut kateissa, mutta nyt se tuli ja nyt se näyttää vähän hassulta. Ja ihan ei loppuun asti päästä, kun Sara sitten romahtaa niin kuin kivusta kesken esityksen ja alkaa siinä sätkimään huuta ja näyttää ihan kamalalta. Ja siinä sitten ne opettajat huutaa, että no niin, näytös ohi ja kaikille, että suksikka vittu. Ja siinä Klemperkin katsoo, että ok, lungimesta, <coughs> tässä on nyt vähän jotain outoa. Ja, ja ö, sitten tämän jälkeen niin se Klemperer hävittää sen saralta saamassa lihakoukuita, hän ei siis vienyt silloin sinne alas takaisin, ja nämä Patrissan kaikki loput tavarat mm. heittää niin kuin siis jontkava ja, ja sitten hän lähtee niin kuin, ö, tämmöiselle mökille, joku, joku syrjäsempi asumus se on, niin kuin Itä-Saksan puolella. <sum> niin kai. Me, siis... me, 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 vähän, vähän meni sinne niin hämille, mutta sille, että, niin kuin, ei mennyt sinne sen perus niin kuin, toimistolle, vaan se käveli jonnekin Joo, kauas. Joo, siis tällä toimistolla hänellä on niin tämmöinen sihteeri siellä ja, ja, muuta, mutta tämä on siis jonkinlainen mökki tai vanha, vanha koti tai joku vastaava. Tässä niin kuin, ylittää tosiaan rajalla 70-luvun. Mennään itä saksasta länsi saksa ja näin poispäin. Ja tämä Josef Klemper on tosiaan tuolla tässä elokuvassa niin kuin, esille tämmöisenä aika hyvän tahtoisena ihmisenä, vaikka nyhtääkin varmaan Patrilsilta viimeiset, viimeiset rahat saa psykologi, psykiatri, mikä onkaan. Blö, niin tuota, no, no. Hänet on kuitenkin tuonut tosi hyvänä hahmona esille. Ja hän niinku haluaa selvi selvittää tilannetta ja auttaa Patricea ja myös Saraa. Hän muun muassa niinku kertoo poliisille tästä, tästä tota, aiemmin tässä elokuvassa. Ja poliisit tulevat selvittämään sinne noita, noita koululle. Ja heidät sitten totta kai noidutaan. Ei he saa sieltä, mitään, mitään irti. Ja sitten siellä naurataan muun muassa poliisille munalle ja kaikkea niinku, sille tosi sille joo, tuli. Feels, niin kuin, kyllä, että aika silleen vituus. No ei, kuitenkin, niin poliista ei saa sitä mitään irti, mutta tässä sitten samalla niin kuin selviää uh, tätä Josef Klemperin taustatarinaa, että hän niin kuin juttelee mun mielestä tämän poliisin kanssa, että poliisi on auttanut uh, etsimään hänen vaimoa niin kuin 30 vuotta aiemmin, kun hän on, hän on niin kadonnut. Ja tässä, tämä on tavallaan tämmöinen sivujuoni, mikä tässä pyörii. Klemperillä on tärkeä rooli, ja nythän hän on mennyt tosiaan sinne mökilleen tässä elokuvassa olla siinä vaiheessa tai missä liekää. ja siellä hän näkee niin kuin, tämän kauan kadoksessa olleen vaimonsa ankki. Ankki on siis kadonnut tosiaan 30 vuotta aiemmin ja öö, he lähtee yhdessä tallustamaan takaisin niinku rajan toiselle puolelle, he totta kai ovat iloisia niinku jälleen näkevistä ja tosi semmoinen tosi tunteikas hetki tulee siinä ja he lähtee rajan toiselle puolelle, palaavat niin sanotusti taas kotiin ja kohta Klepper huomaakin että aa, Fokit tai joku illuusio. Hänet on varmaan noidattu. Hän on täällä tanssiopistolla. Ja nämä helvetin noidat tähän tanssiopiston henkilökunta sitten kaappaa hänet. Kyllä, se oli riipivä kohta sille, kun se ilmestyi tämä Anke sinne. Jota muuten näyttelee nyt, pikku fun fact, häntä näyttelee tämä alkuperäisen Suspirian päänäyttelijä, joka siis onkohan se siinäkin elokuussa hän Zuzi nimeltään, mutta kuitenkin niin Jessica Harper näyttelee sitten tota, tätä ankea. Niin sitten siinä oli, että hän kertoo, että totta kai tämä Joseph menee ihan hämille, että hänen vaimot, hän on nähnyt niin kuin vuosikymmeniä, että hän kyllä. on, että on kuollut tai jotain, ja sitten se anke se liittyy, että ei kun me pakenin sinne ja sieltä tänne, ja nyt pääsin tänne, ja ja, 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 ja sitten ne suutelee, ja on ihanaa. Ja sitten tapahtui tämä, että yhtäkkiä ne onkin kävelet takaisin sinne tanssiopistolle, ja sitten sieltä hirveä jotenkin huutaa semmoinen vanhempi naisrouva silleen, ja juoksee kimppu, ja sitten ne niinku kaappaa se faki Joosefin sinne. Ja tota, niin kuin sanoin, 70-luvun no, Berliini noidat. Sitä. Ihan no, ei, kattavis. jatko, ei, jatko, ei käynyt tuoli. Ihan niin kuin Sitten kun nämä kaappaa Joosefin, ja sitten ne vie sen sinne Mutzerhaus, sinne syvyyksiin, ja sitten ne siellä sitä, että ne on löytänyt sen sinne veteen heitetty lihakoukko, että perkele, kun tämä on niin paskanen nyt, ja saatana vanha ukko, ja perkeleen, perkeleen, näin, niin sitten... Atena. Atena Atena. Ukko, niin sit ne, sit ne lähtee kulettaa, tai vievät hänet muualle, ja sitten tämä meidän, siis meidän Susie, on nähnyt niin kuin jo jatkuvasti, kun hän on asunut täällä öö, niin asuntolassa, hän on nähnyt niin painajaisia kaikkea, missä näyttää hirveitä kuvia ja semmoista kaameita, jotenkin, että hänet vähän niin kuin noidutaan aina yöllä. Hän jotenkin hänelle niin kuin vähän selkenee aina, että mikä tämä homma on. Ja sitten hän aina, niin kuin, kun hän on siinä noidutussa tilassa, hän näkee sen hienon mm. värillisen kuvion siinä harmaassa maailmassa. Että hän niin seuraa sitten, mikä vähän niin johdattelee häntä tässäkin sinne Alas. Hän, hän, seuraa sitä väreilyä sinne Mutterhausiin ja siellä sitten menee tänne tota, tämmöiseen isompaan saliin, jossa on sitten, siellä on oikeasti niin meihemi päällä, siellä on Robo Blanc, siellä on näitä muita henkilökuntia, sitten siellä on hirveä määrä alastomia tanssijoita, mitkä ihan niin kuin satalasissa sillä veivaa, ja sitten me nähdään semmoinen ihan kaameen näköinen semmoinen tursunnu, epämuodostunut klöntti ihminen, jonka rinnoista tihkuu että nestettä ja vatsassa kasvaa, että on puolikkaita käsiä ja ihan niin kuin siis aivan helvetin oksettava tapaus, joka on tämä, jonka Saku mainitsi aiemmin, tämä äh, Mater Marcos, joka on yes, siis, jonka, yes. eli tällä Blankilla ja tällä Marcosilla on ollut vähän sitä valtataistelua tästä niin kuin tanssiopistosta, ja, eli myös tästä niin kuin noita piireistä, että kuka on se johtaja, niin tämä Marcos on semmoinen ihan hirveän vanha noita, ja sitten meille selviää, että, että Suusin tehtävä, sen takia, minkä hän, takia hän on päässyt näihin suosioihin, häntä on niinku noiduttu, ja hän on niinku oppinut näistä hirveistä noita jutuista silleen pikkuhiljaa, ja että häntä on valmisteltu siihen, että hänen keho annetaan tälle Marcosille, että hän voi jatkaa sitten elämää. Ja siinä, siinä niinku yhä äkkiä taas ollaan semmoisessa tilanteessa, että siinä niinku katsoja pitää koko ajan katsoa, että mikä helvetti, mitä helvettiä nuo tekee? Ei helvetti. Niin se oli niin kuin me siinä tunsi, että nyt, nyt lähestyttää jotain niinku aikamoista piikkipaikkaa tässä elokuussa. Joo, sitä, sitä niinku pääsi karkuun, ihan sama mihin päin sitä katsoi niinku sitä huoletta. Ne oli jotain niinku ihan hirveyksiä tarjolla niin kuin, kohtaan. Ja se äiti Markkuksen hahmo, se siis, ei, näyttänyt mitenkään niinku sille, että se olisi paskasti tehty, vaan se on näytti ihan hirveältä, vaan niinku sille ihan oikeasti niin fyysisesti ja henkisesti niinku pahalta. Niinku kaikin puoli. No, täällä meidän tota, lopullisessa tilassa sitten on tosiaan niin toimintakyvytyn alaston Josef Klemperer makaamassa näitä alastomia tanssijoita paljon. Sara, Patricia ja Olga, eli ketkä on niin uhrattu tässä elokuvassa aiemmin, niin he on tässä niin tanssijoiden keskellä ja heidät, sitten suolistetaan. Tämä oli kansakaan hienosti tehty, näyttää jotenkin kamalalta, tosi kamalalta, kun heidät sinne suolistetaan. Susille selviää, että tässä vaiheessa, että hänen, hänen ruumiinsa on tarkoitettu, hän on rituaalin keskiössä tavallaan. Hänen ruumiinsa on tarkoitettu, että se laitetaan nyt eteenpäin ja se tulisi tälle äiti Markkokselle, joka näyttää ihan hirveältä. Mutta sitten samaan aikaan tälle Madame Blankille on tullut jonkinlaisia ehkä äidillisiä, äidillisiä vaistoja tätä Zuzita kohtaan, tai jotain tunteita kuitenkin, vaikka hän on niin kuin, tätä manipuloinut ja käyttänyt noita keinoja Zuzita vastaan, niin hänellä on silti niin kuin, tunteita, ja hän nyt, niin nyt puuttua tähän rituaaliin, että et, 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 pitäisikö tämä keskeyttää, nyt ei kaikki, kaikki, voi, ei, ole kaikki ei ole kyllä nyt hyvin, että pitäisikö tämä homma keskeyttää, että hänellä on joku aistimus, että joku on, pila, joku on nyt pielessä. Ja sitten tämä raivostunut ihmishirviö, tai noita hirviö, äiti Markkos... Me voi imitoida sitä, se kun sitä... <coughs> Sieltä äiti Markkos lähes niin katkaisee tämän Madame Blankin pään silleen. Jättää sen roikkumaan sille ihorämmälle parasta tyyppisesti. Veri roiskuu ja Madame Blank tipahtaa sinne, <tos> <tos> sitä, polvilleen. polville. Siis, no eikö se jäänyt? Eikö se jäänyt? Siis, tyli... Yksi. Niskasta läpi. auki ja sitä yhdestä rämmäleestä roikkumaan. <coughs> Tässä on se, niin kuin, Su Su Suusi on niin kuin rauhallinen. Siihen että <coughs> hänen niin opettaja ja mentori pää on lähes niin kuin katkaistuu. Suusi on tosi rauhallinen <tos> ja hän niin kuin hyväksyy tämän hänen kohtalonsa. No, näin sitten on tapahduttava. Hmm. Mutta Suusi paljastaa sitten itsensä ö, tämmöisenä historiallisena äiti Suspirioumina, eli mikä on yksi näistä kolmesta alussa mainitusta äiti, äiti-hahmosta ja mm. sitten tämä vielä muuttuu, jos tämä meininki nyt ei ollut riittävän outoa, niin tämä muuttuu vähän oudommaksi, se huone niinku muuttuu täysin punaiseksi, hienosti kuvattu, mutta siellä oli niinku tosi punainen meininki. Sitten sinne tulee tämmöinen, taas lopputekstissäkin jo ollaan mainittu kuolema, nimellä tämä hahmo, Eikä, aika pelottavan näköinen hahmo ilmestyy tänne Kyllä. ja siis tämä alkaa tämä kuolema sitten niin nirhaamaan näitä hahmoja. Ataetaan aloittaa tästä äiti Markkoksesta suutele, suutelemalla tätä. Niin, sen aika nopeasti, sille, että niin kuin, ne kaikki, jotka oli kannattanut sitä Markosia niissä edellisissä äänestyksissä. Tai niissä. <svai -hän> niin. Joo, ne Markos tipahti ensin, ja sitten, uh, ketkä oli tosiaan tässä kerrottiin, että aiemmin oli se äänestys, kaikki, jotka äänesti Markosia, niin he sitten kuolevat myös tämän kuoleman kautta. Tämä kuolema niin rauhallisesti liikkuu, siellä nämä nuoret ovat ihan lamaantuneet, ne he eivät pysty niin kuin, mitään, mitään tekemään. Uh, no, Ollot... Se näytti vähän, näytti vähän tältä Slipknotin hahmolta se kuoleva, silleen, niin hyvällä s... tavalla. Jopa, niin kuin semmoista coolilta. <laughs> Joo, jo, jo, jopa. <laughs> Olga, Patrice ja Sara, jotka on tosiaan niin kuin kitunut tässä jo pitkä aikaa, niin he sitten saa tämmöisen äh, rauhallisen kuoleman niin sanotusti sitten Suusin käsittelyssä. Et Suusi niin kuin kysyy, että mitä, mitä, hän, mitä hän, haluaisi. Ja nämä kaikki kolme sanoo, että haluaisivat niin kuin kuolla ja päästä pois näistä kivuista. Niin he sitten kuolevat myös. Ja sitten Suusin opiskelijakaveri, tanssi, tanssiopiskelijakaverit tanssi tanssi, tanssi niin tanssi ympärillä. Klemperer vapautetaan niin lopulta täältä tämän henkilökunnan toimesta, jotka on kannattanut tätä Madame Blankia siinä äänestyksessä. Eli siis koko henkilökunta ei tosiaan kuollut. Näet, jotkut noiret jäivät henkiin. Ja yksi näistä nuorista sitten niin kun, taluttaa tämä Klemperi, niin nyt hän on saanut vaatteet päälle, ei ole enää munasilla siellä, vaan on saanut vaatteet päälle, ja hänet talutaan äh, niin kuin lumiseen, lumiseen Berliiniin aika todella hämmentyneenä. Ja, äh, hän hänellä on tämmöinen joku outo loru siinä, ja hän lähtee, hän lähtee niin kuin kotiin, ja siellä sitten näytetään myös tätä, nämä opiskelijat ja jääkö ne, op vai jääkö ne opettajat siivoamaan tätä veristä mm. tilaa. Joo, ja... Öö, eli siinä siis tuossa lopussa tapahtuu tosi paljon, ja niin kuin on tuossa hänen introssaan niin kuin selitti, että ei ollut ennalta arvattava, niin ei ollut, eli tämä, mikä on meille alussa esitetty, on nämä kolme esinoita, ja sitten sit meillä on vähän niin sille vihjailtu, tai sille, että suusi on ollut hyvin sinne viattoman oloneen, nämä, ja sitten on nähty joku takauma, missä se hänen niin kuin äitinsä on sanonut, että hänen suuri synti on tämä lapsi, jonka hän synnytti, ja viittasi sille just tähän Suusiin, ja jotenkin, että siinä on ollut jotain outoa silloin tekeillä, että, häne, että häne, hänessä on aina asunut tämä helvetin supernoita, mutta se nyt sitten, vähän niin kuin, että sitten sinne tuva esille, että tämä Suusi on, se on lapsesta asti halunnut Berliin, niin sillä on aina ollut sinne joku taipumus päästä Berliin, niin, ja näin, niin sitten se niin kuin nipouttuu lopulta yhteen, että okei, okay, se on aina ollut sille sisällä, se on aina vähän ohjannut tätä suusita. ja nyt se, näin se pääsi vapauteen. ja Sitten se Markos ja kaikki ne räjähti ihan veri yhdeksi seinille, ja nythän sitten, no siis olettaen ottaa nyt tämän niin kuin, tanssiopista ja tämän, noita geimiin haltuun siellä ö, Saksassa. Ja, ö, ö, sitten me nähdään tosissaan tämä Klemperer, joka talutetaan Vex ja sitten niin kuin, hän, on ihan, niin kuin, hän on nähnyt ihan liikaa, ja kuitenkin tämmöinen tohtorismies, niin sitten varmaan pikkasen sulateltava, ja sitten hän menee niin kuin, tänne hänen toimistolle, missä on assistenttikin, hän vaan makaa sängyssä ihan niin kuin silleen, ihan on siis hajalla. Ja sitten tämä meidän Suusi, joka on nyt on paljastanut äiti Suspirio omiksi, niin hän sitten niin kuin ilmestyy tänne ö, Klempererin luokse. Sitten se assistentti tulee, että et saa mennä, tai tänne nyt ei saa tulla, ja sitten se vaan niin kuin sille, että me vittuu siitä. Niin sitten tota, sit hän niin kuin, niin kuin pyytää Klemperiltä anteeksi, että mitä hänelle tehtiin. Ja sitten hän, niin kuin, tässä tulee elokuva ehkä, karuin ja kaunein kohtaus, jossa hän niin tämä Suusi, eli äiti Suspirium, niin kertoo tälle melkein jotenkin henkisesti halvantuneelle klemperille, että mitä hänen vaimolle oikeasti on käynyt. Että kun hän näki, että se ollut, hän on, tämä anka olisi ollut jossain elossa silloin, ja sitä kusetettiin, ja se ei ole ikinä tiennyt, mitä tapahtui, niin sit se jotenkin, ja siitä tuva esille, että se on ollut tälle Joosefille aina semmoinen jotenkin iso kysymys, kysymysmerkki, niin sitä niin kuin kertoo, että okei, hän joutui silloin keskitysleirille ja se anka kuoli siellä, ja hän viimeisenä ajatuksena ajatteli sinua, ja hänellä oli siellä kuitenkin muuta ystävä, jonka kanssa hän kuoli ja näin. ja sitten sinne näkee, että se niin kuin Josef, niin kuin, kun se saa kuulla sen tiedon, siinä on jotain niin kuin helpottavaa, mutta silti se on ihan niin kuin, hirveätä niin kuin kuulla tämä, mutta sitten, jotta Josef ei ihan niin kuin, kasettille viennys, äiti Suspirium vielä niin kuin, pyyhkii Joosefin muistot kaikista näistä asioista, mitä nyt on tässä tapahtunut. En tiedä, pyyhkiikö se tämän niin kuin vaimonkin hänen mielestään, S mutta ainakin nämä kaikki noita, seko niin. noita sekoilut. Noita sekoilut pyyhkii, mikä on varmaan ihan hyvää lopulta. Se ei tosiaan selviä, että, että katsoako vaimokin mielestä, mutta hän on tosiaan aika sekavassa tilassa, eikä niin kuin tunnista tätä hänen sihteeriä vai kodinhoitaja, kun se taisi, taisi aiemmin sanoa sihteeri, mutta siis, niin hän ei myös, myös niin häntä tunnista siinä lopussa, niin voi olla, että häneltä pyyhittiin niin nämä kaikki, kaikki kipeät, kipeät, muistot pois, mutta se oli tosiaan siis kyllä siisti, kun tämä etisuspirium, eli Dakota Johnsonin näyttelevä hahmo, niin kertoo, että tämä hänen vaimonsa ei niin yksin, vaan hänellä oli niin pari niin tämmöistä nais, naiskaveria, siellä, tuo, juutalaiskaveria siellä, jotka olivat niin kuin, hänen tukenaan ja häntä niin kuin, pelotti, mutta että hän ei, niinku ei ollut yksin ja se oli tavallaan semmoinen niinku äh, arvokas kuolema, jos nyt sellainen voi olla niinku tuolla natsien käsittelyssä. Ja hän sitten niinku tavallaan äh, antaa niinku sille silleen, anteeksi tälle Joseph Kremperille, että se ei ollut hänen syytään, mutta että siinä myös vähän niinku kysytään, että olisiko jos Klemperer tai nämä muut niin voineet, tehdä tälle natsien toimille jotain 40-luvulla. Se on kuitenkin vähän semmoinen ristiriitainen keissi. Sittenpä elokuva oikeastaan lähenee loppua. Me palataan vielä tänne niin kuvassa tänne tota Josefin ja Anki sinne mökille, missä tämä Josef näki tämän ihmeen hallusinaation. Niin tota, sinne palata Ja siellä meillä on elokuvassa aiemmin näytetty, että kivi kiviseinämän kulmaukseen on kaiverrettu sydän, missä on A plus J, ja sitten me nähdään, että siellä ympärillä on ihan uusia ihmisiä, jotka on varmaan niin kuin ostanut sen tontin tai näin, eli mikä ehkä vähän viittasi, että joko Joosef pääsi sitä hommasta yli ja se pisti ne myyntiin, tai että se ei vaan oikeasti enää muistanut, että tämmöistä ankea on ollutkaan, ja sitten ne on vaan niin kuin pistetty eteenpäin ne tontit, mutta että siellä on iloisia ihmisiä, ja siinä tulee oikein hidas ja pitkä zoomi tähän sydämeen, ja he ovat vähän niin kuin menneisyyteen jääneitä ja se on semmoinen koskettava loppu, ja siihen elokuva sitten päättyy. Mutta vielä ennen kuin arvosteluun, niin no. huomasitko Saku, että Marvel-maiseen tyyliin tässä elokuvassa oli post-credit <hah> No nyt on kyllä pakko myöntää, että en huomannut. E e joo, en olettanut, että sitä on elokuvaa, kun lopputeksti alkoi rullata, niin en kiinnittynyt kyllä enää huomiota siinä vaiheessa. Minullakin meni siihen ohi, mutta sen kuitenkin näin. Hyvin pieni kohtaus, missä me nähdään semmoinen lähikuva, missä tämä Suusi on siellä niin kuin Berliinin kaduilla yöllä, ja hän niin kuin silleen aika kiihkeen näköisesti tuijottaa jonnekin. Sitten me nähdään, että hän niin kuin sen kamera ohi nostaa silleen käteensä, että me ei nähdä, mitä hän tekee sillä kädellä. Sitten hän niin kuin tekee jotain, hän laskee sen käden, hieman niin kuin, hymyilee siihen suuntaan, mitä hän katsoi ja kävelee pois. Ja se on se post-credit Ja sitten siitä oli hirveästi spekuloita, että, että osoittiko se sinne muurin suuntaan, että hän mursi tämän muurin. Vai osoittiko se sinne tanssiopiston suuntaan, että hän jotenkin siunasi sitä, vilkuttiko hän jollekin, hän, oliko se jotenkin samanlainen käsiliike, mitä tämä Rova Blank teki jossain vaiheessa elokuvassa, Ol, jos sen, ei voi tietää, mutta tämmöinen oli vielä, mitäpä Pitääpä katsoa, että se tämä, mutta tuota, oliko se natsiterhys, jos se nosti sen kädessä? Ei ollut hei. Ei ole. Ei, Esimerkiksi... siis, me, ei, kun tämä oli ihan legit kysymys. Me ei ole nähnyt kohta, me kysyi. Tämä oli ihan legit ei yhden. se, ky, ei, ei, se, ei se kai ollut. Kyllä se sentteriä saattoi näyttää. Sen, niin se on sille mennyt siihen, että se, et, et se näytti, sinne, näytti sinne koululle päin sille, että pitää ehkä tunkin vittu, mikä on äiti suspirio. Okei, okay, minun pitää tämä katsoa. no, tämän, tästä meidän höpötyksestä hetkeksi mennään arvosteluun. Rotten Tomatoesissa siis kriitikot antaneet 65 pinnaa, sillä oli reilu 300 kriitikkoa, ja katsojat 65 pinnaa sadasta myös, ja reilu 2500, eli jotenkin siis minun mielestä aika niin kuin alhaiset arvostelut, ei ollut Fresh Certified-merkkiä, mutta totta kai olen kiinnostunut, niin kävin katsomassa vanhemman, tämän alkuperäisen 7-7 vuoden Suspirian, niin siellä oli niin kuin siis fresh certified ja 90 rossia taisi olla ja näin ja sitten Tämä, tuo alkuperäinen löytyy muuten kokonaan hyvänlaatuisena YouTubesta. Sieltä voi katsoa, jos haluaa vertailla tai katsoa se alkuperäisen eka tai mitä vaan. Mutta tämä oli mulle, siis tämä on semmoinen riita, mitä minun niin ei ehkä kannattaisi aloittaa, kun minä en ole katsonut sitä ykköstä. Ei, on on että miksi vitussa se, et se on saanut. Ei se voi olla parempi kuin tämä. Ei varmasti ole. Ei, älä aloita tätä riitaa. Aina, aina vanhassa. Älä aloita tätä riitaa. Se on aina parempi. alkuperäistä, älä aloita tätä riitaa Vituttaa, vituttaa. No niin, mitä se toinen paras parasta, antaa? Parasta, parasta suuttuu. Parasta kyllä suuttuu elokuvasta, mitä ei edes nähnyt. Ja sitten haukkuu se paskaksi. En saa so, sanoa, että ei, ei se nyt aina, että se on vanha vittu. Tai alkuperäinen että se on parempi kuin tämä toinen. Mm. No niin, no niin, no no IMDP antaa tälle 6,8 10. Tai käyttäjät antaa siellä 70 000. Arvostelija käy antamassa äänet. ei mitenkään ihan hirveä määrä, Metascore 64 kautta 100. Täällä on sata asiaa antanut muun mm. muassa The Telegraph, New York Magazine, Vulture siis ja Time Out. Ysi ykkösiä on The ja IndieWireilta. Ja nyt kun olit katsonut tämän vanhemman suspirian Rotten Tomatoes-arvostelut, niin haluatko kuulla myös IMDb's? No anna tulla. No tällähän on parempi käyttäjäkeskuudessa 7.4 ja siellä on käynyt 88 000 käyttäjää antamassa äänen. Ja Metascore jopa 15 pykälää kovempi, eli 79 niin. sadasta. No, kai se nyt pitää senkin, jos ilmaiseksi näkee, niin kai se pitää nyt katsoa se alkuperäinenkin. Mm. Sitten voi niinku haukua hyvällä mielellä. <laughs> no mutta hei, haukut se tätä elokuvaa, vaan pitäisi olla tästä mieltä. No mie en vielä hauku ja en ehkä haku ollenkaan, mutta kuunnellaan eka, mitä me elokuvan suosittelija itse on Sipuli on tästä elokuvasta mieltä. Ja no itse päädyin arvosanan kahdeksan. Että, o, siinä mielessä niin kunnianhimoinen juoni tavallaan yllättää katsojan, että me ei mene sen perinteisen kaavan mukaan. Toki aika sokeraviakin kohtauksia ainakin loppupuolella on, että en ehkä kaikista herkimmille suosittelisi. Ja ehkä voi teemoiltaan olla, että ei välttämättä kaikille avaudu. Että jos on enemmän perinteisten kauhelokuvien ystävää, tykkää mahdollisimman yksinkertaista juonesta, niin en välttämättä lähtisi tätä elokuvaa suosittelemaan. Et voi käyttää sen ajan johonkin muuhun. Mutta jos taas olet elokuvaharrastaja, tykkäät hieman taiteellisestakin elokuvasta, niin tämä voi olla ehkä ihan miellyttävä kokemus. Kiitos, Ontto Sipuli, näistä hyviä pointteja, ja itse asiassa minä sivuutan näitä itsekin aika paljon. Plussaa minulla oli, että tässä oli todella hienoja kuvia tässä elokuvassa. Tässä oli tosi hienoja kuvaustyyliä, ja tässä luotiin kunniaa sinne 70-luvulle. Oli nopeita zoomeja, oli sitä kuin linssin tekniikkaa, että oli lähikuvaa ja sitten vähän sitä kauempaa kuvaa yhdistelty ja kaikkea näin. Tässä oli hieno elokuva ulkonäkö ja niin kuin se värittömyys, jotenkin siitä me tykkäsin, ja siinä oli kuitenkin käytetty tätä kon, niin kontrastia, toivottiin niitä värejä, ja sitten aina näissä noituushommissa vähän niin kuin tämmöisissä, just kun siinä lopussa oli ihan punaista, ja vittu ja sitten kun se näki niitä unia ja näitä, niin se oli niin kuin hieno. Sitten just mitä Antto Sipuli tuossa sanoi, että tämä on tätä siistiä, tämmöistä ahdistavaa kauhua, että joo, kyllä on elokuvia, mitkä on sitä peruskauhua, että tiedätkö, Perhe muuttaa uuteen taloon. A, ah, täällä on tapettu 300 ihmistä. Ai, kummitteleeko täällä? Uu, ja sit tulee... Mut hei, niin. pelottaa, mut muutetaan silti. Niin, niin kaikki sanoo, että älä vittu muuta, niin muutetaan silti. Muutetaan siis, niin, silti, eikä hommata muuten sähkömiestä laittaneita valoja kun. Ei, tietenkään. Mutta että siinä, niissä just tukeuduttaa siihen säikyttelyyn ja tämmösen, mikä myös niinku tietyllä tavalla toimii. Mutta tämä on erilaista, kun tässä ei ole sellaista säikytyshommaa, mutta tää on sitä ahdistavaa. Tämä on niinku samaa... Öö, kategoria minulle vähän kuin Midsommar ja Hereditary, jotka on nähnyt, niin ymmärtää, että se jää kutkuttaa aika pitkäksi aikaa, ainakin itsellä jäi, ja jää sinne vähän outo fiilis, niin tästä jäi myös, ja minä tykkään siitä, että se on myös niin kuin, se on taiteellisempi, sinne jätet tilaa sille tulkinnalle, sille, ja niin kuin, se, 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 se jät miettii niitä asioita, mikä oli, mistä minä tosi paljon tykkään. Sitten just niin kuin Dakota roolisuoritus, Ensimmäinen tämmöinen, tämä kiinnittää huomioon, oli tosi siisti. Tilda Swinton on Hieno näytteli se oli niin kuin hieno, oli hieno nähdä hänet tässä myös. Sitten laitoin miinuksena pituus, oikeasti kaksi puoli tuntia tunti pidempi kuin orkis, niin se on oikeasti aika helvetin pitkä, vaikka se ei minusta tuntunut siltä, mutta vähän tuntui kuitenkin. Ja Sitten luin yhtä arvostelua, niin siinä tuotti esille, että miten tätä niin kuin sodan tematiikkaa oli haluttu nostaa tässä. Niin kuin paljon enemmän esiin kuin sitä, siinä originaalissa. En tiedä, oliko siinä originaalissa ollenkaan, mutta tässä oli niin aika paljon, mikä niin toisti tämä aikaa, mutta minun mielestä se olisi voinut käyttää paremmin, kun tässä esiteltiin esimerkiksi nuo noidat, ja sitten kun esiteltiin sitä Susin menneisyyttä ja sitä, että miten hänen syntymään on kaduttu ja näin, niin mietin, että sitä ajaa olisi ehkä voinut käyttää siihen, jättää sen sodan silleen, se tietää, Niin kuin se on aika nopeasti ihmisille vasen että okei, okay, homma nimi niin on tämä, ja sitten sit taas selittää sitä noita gamei ynnä muuta ehkä enemmän, mutta annan hyvin lähelle sama arvosana kuin Ontta Sipuli, 7.9-10. Hyvä ahdistava kauhupetki. On todella ahdistava elokuva ja ö, näyttäväkin elokuva. Sanoin tuossa aiemmin, kun että iso plussa niin kuin sitä, että, että, näin näyttää niin oikeasti, että ne tanssis näin näyttelijät ja ilmeisesti tanssivatkin. Siitä tosiaan iso plussa. Äh, tuo niin kuin, Tykkäsin tästä tyylistä tavallaan, että se oli niinku semmoinen haalea ja Vaaleja, aika pliisu niin kuin se värimaailma, mitä niin kuin uskon, että Itä-Saksa 70-luvulla on varmaan ollut, Ö, siis vähän liikaa, liikaa on liikaa mun mielestä, siis oli niin kuin tätä pader ryhmän toimintaa, mitä niin kuin tässä käsitin tämmöisten uutisten ja radiolähetysten ja muiden kautta se mitä me ei niin oikeastaan ollenkaan, ja sitten oli paljon myös niinku se, että mentiin, ei tavallaan menty yhden 40-luvulle, mutta käytiin niinku niitä asioita paljon läpi. Ja sitten oli tosiaan, että hypättiin näillä, näissä suusin takaumissa niin tänne ohioon, ohioon montakin kertaa. Myös kerrottiin käymään näitä sitten sen läpi. Ja tavallaan, mut minusta mulla ei ole aina sellainen mielikuva, että me niin tavallaan menetetty hirveästi, vaikka me ei niitä läpi. Niin tavallaan siinä mielessä niin oli vähän, vähän liikaa kaikkea, että jotenkin se paketti ei minusta ehkä siinä mielessä kestä täysin, täysin kasassa. siis Dakota Johnsonista ja Tilda mistä mainitsit, niin iso plussa, iso plussa molemmista. Ja oli kiva nähdä myös niin pienemmissä rooleissa tuntemattomimpia saksalaisia ja venäläisiä ja ties minkä maalaisia näyttelyitä. Ja myös plussaa siitä, että miesnäyttelyitä oli siis tosi vähän. Aika tämmöinen naisten show oli tämä. Miesnäyttelyitä No oliko siellä jossain kahvilassa tai jossain, vaiheessa näkyy joku mies, mutta nämä oikeastaan nämä poliisit, jotka tuli tutkimaan tätä, tätä tanssiopiston keissejä, niin ne oli oikeastaan ainoat, jotka ol oli tässä roolissa, koska Joseph Klemperhän ei tosiaan ollut mies, vaan sehän on Tilda Swinton aika vahvasti, vahvasti Uhu. meikattuna. Missä vaiheessa Juuso tajusit, että Tilda Swinton oli tripla roolissa Madame Blankina, äiti Markosina niin lopulta sekä tässä Joseph Klemperin roolissa? No siis kesti yllättävän kauan. Me huomasin, kun me katon tätä elokuvaa, että se Joseph niin oli tosi hyvin tehty. Hän näytti ihan vanhalta, me niin liikehti kuin vanha mies. Ja sitten, sitten vähän oli sille, että hän vähän näyttää siltä, että tässä on jotain niin kun, maskeerausta. Mutta sitten kun tuli jotain lähikuvia kasvoista ja näistä, oli siltä, että, nyt, että en tiedä, näyttää kyllä tosi aidolta. Mutta sitten jälkikäteen siinä, niin kun, tai siinä elokuvan aikana sitten katsoin, niin kyllä, että Tilda Swinton näytteli, eli tämä äiti Blankin näyttelijä näytteli myös tätä Joosefia. Oli siis ihan järisyttävä hieno rooli. Ja sitten myös se, että hän näytteli sitä ihme Joo, hirvitystä, joo. sitä äiti Markosta myös, mikä oli tälleen... <tri> <tri> niin hän näytteli myös sitä, niin huikea tripla niin kuin roolitus. Jotenkin se oli semmoinen päräytti. Ja nyt niin tekee mieli katsoa joskus vielä uudelleen ja sitten keskittyä siihen, että ei helvetti, niin se muuten on. Joo, siis valitettavan vähän niin kuin Tilda Swintonille nostettu, nostettu hattua että siellä Pirun monipuolinen näyttelijä niin kyllä muutenkin. Nähdään muuten myös Benjamin Buttonin uskomattomassa elämässä, mistä Leffa Tutka on myönnään tehnyt jakson, ja on filmografiassa Snowpierceria, ja on Okjaa, ja on tuota Poika ja Dr. Marvel... Ma, juuri, oli, oli Marvel-elokuvia kyllä Tosi, tosi monipuolinen näyttelijä Tilda Swintonista ihan tai että Swintonille ihan valtava hatunnosto. Öö, niin, ehkä nämä, mitä tässä nyt on sanonut, niin ne luo tämmöisen arvosanan kuin 6.9 10 meikäläisen osalta. Tykkäsin, mutta en varmaan tule ihan hetki aina katsomaan tätä uusiksi. Mutta, mutta, mutta jos et ole nähnyt elokuvaa, niin sinun kannattaa tämä ehdottomasti katsoa vielä Yle Areenasta, kun se löytyy <höhö> joulukuun puolen väliin asti 2021. Ihan siis kannattaa katsoa, vaikka jos menet joululomille, niin perheen kanssa sille, että vaikka on perheen pienimmäisen, niin siis ihan ei muuta kuin paska bängäämään ja klökiit kouraa ja menossa. <hah> se on niitä kikkeleitä ja tuheroita ja tissejä ja Sehän Se on niin kuin ainakin meillä ihan perus, mitä me porukat, jotka katsotaan, kun menee joululomalla käymään. Niin ja luonnollista on niin, se, Ja siis niin ihan hyvä samalla se, tavalla, kuin niin. pierruttaa, mitkä on. Niin. niin. ei pitäisi häpeillä niitä tai haukutuksia. Just. Mutta just hei. No niin, hei, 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 ilkeä, ilkeä hei. Mutta hei, nyt en, totta kai kun ollaan saatu huikea onttusipuli tähän nyt taas vieraaksi antaa kommentteja, niin on tulossa ohjelmaosio nimeltään Elämäni Elämän elokuvina. Ja no, kuten näet, nyt kun taas näpätät sitä ruutua, katsot, että ei vittu, tämä jakso on kestänyt kauan. Mutta älä syytä meitä, tämä elokuva oli tosi pitkä. Me koitettiin käydä nopeasti, niin kestä se. Jos et kestä, niin laita puhelin taskuun ja suksi muualle. Niin. niin. Ei, <klippi> me, me on, välillä mä vähän töksäätelen tällaisia, heitän kovaa jätkäkommentteja, mutta me oikeasti toivotan, että ette Me heitä ollaan puheta. kovia jätkiä. Ei olla, me ollaan aika vitun nössöjä Juusin kanssa, me toivotaan, että jaksat kuulla nämä kaikki jaksot ja mutta tässä tulee nyt ehkä niinku tämä jakso mielenkiintoisin osuus, kun kuullaan on tosi elämäni elokuvina vastaukset. Ja totta kai maailman hienoin tunnari. Ja Elämäni elokuvi, elokuvina, elämäni elä elä elokuvina. No. Nämä on siis samat kysymykset, mitkä oli Blade Runner jaksossa Fillellä, niin ne toistuu myös pulin kohdalla. Eli ensimmäisenä kysymyksenä, minkä elokuvan haluaisit nähdä uudelleen ensimmäistä kertaa? No mulle nyt tuli ensimmäisenä mieleen Tarantinon kilpil. Et katoin aikana aika nuorena tietysti, että voi olla suutta asiaan. Ja oli silloin aikanaan visuaalista altaan uudenlainen elämys, jos vertaa, että olin siihen asti katsonut vain Steven Spielbergin elokuvia. Et Tarantino nyt on ikuinen suosikki. Itse on ehkä kerran elämässä nähnyt Kill Bill-elokuvat. katsoa uudestaan. Mikä on sun suosikki Quentin Tarantino-elokuva? Django ehdottomasti. Jango on ihan loistava elokuva. Tykkään siitä, on nähnyt monta kertaa ja itsekin niin kuin, kannustan Tarantinoa ihan. Yksi, yksi suosikki ohjaajista kyllä ehdottomasti. Olen itsekin nähnyt, muistan näin kilbilin joskus ihan pienenä, Siinä siinä jossain elokuvissa niitä piirroskohtauksia. Mm. Sitten me muista, kun mennään se ja tuverilleen, se, se jätti arvet, ja arvet jäi kyllä. Onkohan sulla ja Onttosipulle jonkinlaisia yhteisiä ajatuksia? On, no, on tämmöistä. Oudot, oh, oh, splatter veriroskekeissit niin isosti. Kyllä, tykkään. No niin, seuraava kysymys. Elokuva, jonka katsoisit ensi treffeille. No kaikki haluaa jostain, kun mä syystä katsoin treffeillä tämän italialaisen näyttelijäohjaajan Roberto Benignin Kaunis elämä. Aika masentava leffa. Siitä on kyllä aikaa, kun mä oon sen viimeksi nähnyt. Mutta itse voisin ainakin testata, kestääkö treffikumppani katsoa William Frytkinin manaajan. Siitä on sanottu, että sitä ei ainakaan suotita ensi treffeille. Eli Onto Sipuli haluaisi siis haastaa treffikumppanien kanssa, mulla manaajan. Aika hyvä. Ottiko, vil Ottiko Ville tähän alienin tähän kysymykseen? Taisi olla. Nyt on kaksi mielenkiintoista, että ei olla mennyt ihan sitä, mitä olettanut. Että katsotaan siis... se ensimmäinen romanttinen hömppä, minkä turvin päästään sitten kivasti lähentymään. Mutta toisaalta päästään tämmöisenkin, jos menet ihan paskan ja hajoilet, kun on kuumottaa niin paljon, <coughs> niin sitten voit mennä ynnyköimä siihen toiseen kainalloon. Hei, se, niin kuin, se, varmaan kertoo, kertoo tota, jotain niin kuin treffikumppanista, se reaktio. Mutta tota, joo, mielenkiintoinen valinta manai. Hieno valinta. Kaunis elämä elokuva, minkä on tosi tuossa mainitsen. On hieno elokuva. Muutama, muutama Oscar-palkinnon voittanut, mutta kyllähän varmaan kaikki on yhtä mieltä, että Jim Carrey on saanut Truman showsta sinä vuonna. Oscar-ehdokkuuden ehkä palkinnokin ei saanut kumpaakaan eteenpäin. Me muutettiin tätä kysymystä. Tämä oli siis elokuva, joka saa sinut itkimään. Me lisättiin tähän herkistymään toiseksi vaihtoehdoksi. Elokuva, joka saa sinut itkemään tai herkistymään. No, mut nyt saa periaatteessa itkemään tai herkistymään elokuva, joka on tehty hyvin. Et saattaa jo liikuttua siitä. No Forest Camp tuli nyt tästä mieleen, että kaikin puolin täydellinen elokuva soundtrack. Taas hieno elokuva. Me, stream. Me vierailla on hyviä. Steam, stream, grill, stream. Me, me, me Olit siellä niin kuin baba siinä, kun sä puhut miten, miten ne valmistaa katkarapuja. I gotta save baba. Mutta on helvetin hyvä elokuva. En ole nähnyt pitkille. Todella, todella elo elokuva. Kannattaa katsoa elokuvaa ja kannattaa Netflix katsoa meille elokuvat ja sieltä Forest Gump jakso. No niin. Mikä meille rakkaat? Ai ah, siellä on semmoinen. Semmoinen sarja onko meille rakkaat elokuvat, missä käsitellään yhdessä jaksossa niin kun joku semmoinen klassikko elokuva. Siellä on muun yksi jakso Forest Gumpista. Okei. Okay. Sitten elokuva, joka katsoit viimeksi. No mä oon viime aikoina katsonut aika vähän elokuvia, että HBOlta enimmäkseen sarjoja, että Sopranos on tällä hetkellä menossa. No viimeisin elokuva ehkä on Yyni, taisin katsoa tuolta HBO Maxilta sen. No mä en oikein jaksanut sitä valituista, joten tuli vähän kliseinen fiilis koko leffasta. Ja no ulkoisesti melko komea teos, mutta sanoma jäi hieman höttöseksi, tietty vaikuttaa varmaan asiaan se, että kyseessä on kuitenkin elokuvasarja. Mut tuskin katson muita osia. Ootko juuri nähnyt Dyni elokuvateatterissa tai HBOilta? <coughs> en, ja on yksi niistä ihmisistä varmaan, tai niinku yksi, niistä vähäistä ihmisistä, mutta sanon, että ei kiinnosta niinku ne helvettiäkään kyllä. Vaikka on <tos> <tos> kala, Kam kameilla on siinä esiintymässä ja näin kaikki, ja Sendai ja tynnä muut, mutta ei siis, en anna niinku vigidiäkään, kun en, ei silleen, meidän siitä tiedä mitään, niin sitten liian iso kynnys lähteä katsomaan. Ei, sinun tarvitse tietääkään, sä katsot sen, nautit sitä elokuvasta, ja sitten joskus neljän, viiden vuoden päästä katsot kakkososaan, kun... Vasta, saa... vasta mulle tähän, kestääkö se pitempään kuin kaksi tuntia, kymmenen minuuttia? Kestää, Juusa. En katoa, en <tuh> katoa. Dyni, hyvä elokuva, ja uh, on tosi Sipuli mainitsi Sopranoksen, niin ootan tuota, itse kyllä tota, elokuva, joka tulee, Many sense of New work en tiedä, tuleeko se ikinä mihinkään suoratoista tuleeko Suomessa elokuvateatteriin, mutta sitä ainakin odot. Sopranos, hieno TV-sarja, peukku ylös. Meidän viimeinen kysymys on elokuva, jonka haluaisit nähdä vielä ennen kuolemaasi. Viimeisenä teillä olikin tämä osio, että elokuva, jonka haluaisit nähdä ennen kuolemaasi tai jotain tällaista. Niin mä nyt korvasin tämän tämmöisellä kysymyksellä kuin elokuva, jonka näkemistä kadun, koska sellaisiakin kokemuksia meillä jokaisella elämässä on. No, mä valitsin tähän suomalaisen kauhuelokuvan Bunny the Killer Thing vuodelta 2015. Pahoittelut siis suomalaisille elokuvan tekijöille. Mutta joo, no, nyt on Joonas Makkonen, ja no, mä näin tämän Sinemarissa, eikä edes Sinemarin kierro henki pelastanut tätä helmiä, että ymmärtääkseni niin ei ole nyt hirveästi kehuja tämä hieno komedia saanut osakseen, että mä en tiedä voiko tätä edes kuvailla, että sen tietysti näkee ja kokee kukin itse, mutta mä ehkä en suosittele edes sitä tekemään, että älkää missään nimessä tehkö tästä mitään jaksoa leffatutkaan. Kiitos ja anteeksi. Siis niin kun kevy, kevyet, täysin syrjättäen kysymyksiä ja tulee näin minuutin ränttiin, te elo. Kiitos. Mutta hei, näinkin saa tehdä, näin saa tehdä. Olipas, Kiitos Otto Sipulle. Oli tuota aika tylyä tekstiä Bunny the Killer Thingia kohta. En ole kyseessä elokuvaa kyllä nähnyt ja näette saatte Eikä meitä, tarvi niin... varmaan nyt nähdä. Joo, en tuu ikinä katsomaan. Vaista, vaista, vaista munaa. <tos> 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 Oi vittu. Ja no itselleni ei ole hirveästi, en pysty puolustelemaan suomalaisia kauhuelokuvia, koska en ole niitä hirveästi nähnyt, mutta on kuullut. Niin kuin, että ne ei ole hirveän hyviä, ehkä ihan näin suorasti, kun on tosi puli tässä anto, mutta siis niin kuin jotakuinkin. <laughs> mutta yksi on, tuli tässä mieleen, että yksi kauhuelokuva, semmoinen suomalainen, mikä on tulossa, ymmärtääkseni se on ainakin kauhu, mikä jollain tavalla ö, vähän kiinnostaa, on tämmöinen kuin Pahan hautoja, mikä on tulossa alkuvuodesta ö, tota, hel helmikuussa ensi vuonna. Tämä on semmoinen, mikä vähän vaikuttaa mielenkiintoiselta, niin tämä pitää laittaa korvan taakse, että ehkä katsotaan ensimmäinen suomalainen kauhu jossain vaiheessa, mutta ei siitä se enempää mikä jo ole sitten neloskaudella, eli vuonna 2022 toivottavasti, jos mennään vaikka tuo elokuvateatterin katsomaan. Mutta äh, kiitos Ontto Sipulille valtavasti suosituksista, äh, kommenteista ja elämäni elokuvina vastauksista. Hienosti väistit meidän viimeisiä kysymyksiä ja muokkasit sen ja modasit sen niinku oman näköiseksi. Kiitoksia oikein paljon. Kyllä, Antto äh, Sipullilla on erittäin hyvä elokuva-maku tykkää vähän raffimmasta elokuvasta, ei halua päästä itseään, eikä kanssakatsojia helpolla. Se, se tuolla pääsee pitkälle. Noilla, noilla elokuvilla on hyvä värittää omaa elämänsä. Elämäni, elokuvina, elä elä no. Tämä on varmaan historian pisin jakso ihan helvetin pitkä, mutta täytyy sanoa tähän loppuun vielä, olkaa niin kuin Ontto lähettekää meille leffosuosituksia meidän nettisivujen kautta, leffatutkalle.vixite.com kautta leffatutka, sieltä voi täyttää lomakkeen, suora meidän sähköpostiin leffatutkalle.gmail.com tai ja käy meidän Instagram ottaa haltuun, sieltä löytyy leffatutka nimellä ja paina dm ja näin, kuten Ontto Sipuli tässä teki, niin meillä voi vaan sähköpostiin vaikka lähettää äänitiedostot, näihin kysymyksiin, miksi suosittelit oma arvosana ja mielipide, ja sitten nää öö, elämäni elokuvina homma, että näin helppoa se on, niin saahan sut jaksoon mukaan, että on meidän lempareita, mutta ei syrjitä, jos et luo omaa ääntäsi kuuluviin, se on silti fine. Öö, kiitos tässä vaiheessa oikein paljon vielä On suosituksesta, kiitos sinulle Saku. Kiitos Juuso tästä pölinöistä. Tällä viikolla oli semi uusi elokuva ja seuraavassa jaksossa meillä on sitten vielä jotain uudempaa luvassa, joten pysythän kuulolla. Kyllä sitä odotellaan. Se jopa piti elokuvaa teatterissa käydä, mikä on aina, aina mukavaa. No niin, ei voi muuta sitä kuin... <tri>